Tällä hetkellä olemme Imatran muistoajoista. Täällä on paljon ihmisiä, 10 000 ja paljon on tuttuja ja kilpakumppaneita. Tietysti muistoja tulee, että mitä on joskus ollut, että silloinhan tämä oli semmoinen tapahtuma, että adrenaliinia oli kyllä veressä oikein kuulua. Mulla oli se samanlainen pyörä, jolla ajoin itsekin. On tämä ollut mulla jo 30 vuotta tämä pyörä ja se on 500 Suzuki. Minä aktiivisesti kilpaa ajoin. Jos aloitetaan siitä ihan ensimmäisestä kilpailusta, niin 17 vuotta. Oli 20 vuotta väliä. Sitten houkuttelivat taas mukaan vahingosta. Ja sitten olen sen jälkeen, no joka kesä vähän jotakin. Tänä päivänä ei ole tarkoitus edes voittaakaan, kunhan pystyy ajamaan ja kiertämään jonkun kierroksen tuolla radalla. Mutta on vähän kilpailun viettiä tallella kuitenkin. Tämä on sitä, jota varten nämä herrat ovat eläneet vuosia, monta kautta. Ja näin lähdetään liikkeelle. Muistuhan sillä mieleen, että mitä joskus tapahtui, Manesko olit ja ei mut sattu täällä pari kaatumistakin, mutta minä selvisin niistä aika pienillä vaurioilla. Tätä rataa en ole ikinä ajanut, että tämä ajettiin sen jälkeen, kun minä lopetin. Minä ajoin tätä vanhaa pitkää rataa, mutta kyllähän se tulee jo jotenkin muistu, että näin täytyy tehdä ja ruvetaan osataan kiihdyttää. Kyllä ne on täällä muistissa kaikki. Kyllä jos nuppi toimii ja kädet, niin kyllä pystyy aika vanhana vielä ajamaan kohtalaisesti. Tietysti ei sitä ihan huippua tietysti pysty. Meillä rupeaa tökimään jo tämä etäisyyshomma, että se jarrutushomma ei satu ehkä ihan niin hyvin kuin nuorempana. Kyllä se ihan mukavalle tuntuu ajaa, ei siinä mitään.